Tällainen pikainen esittely. Mä oon Heikki Sorsa. Joni Sormunen. Gröni Aapo. Kaikkihan lähti siitä, että Me oltiin pelaa golfia. golfia me oltiin. Kurk-golfissa. Joo. Niin joku kisa se oli. Juu, Ja sit sä toit sen teidän vehnäoluen. niin oli. Niin oli, mulla oli silloin vehnäolut laatikko sillä mukaan. Kello oli 9 aamulla. Mut kyllä mä silti maistoin. Ne on se oli hyvä. josta. Ja sit jostainhan se tuli sit vaan idea, että tehdäänkö oma olut. Eikö sit me ratsastettiin sen jälkeen. Niin, käytti meillä ratsastettiin ja... Mä oon ruvennut siis ratsastaa. Ja sitten Aapo nyt on aina ratsastanut, niin sitten mun äiti asuu täällä Joensuussa ja täällä on ottanut lumilautailun, niin sit jotenkin eksyin tänne ja sitten Aapon tallille. Kyllä. Midi ja Forekassa sinne. Hypättiin esteen. Niin, eikö se ollut eka kerta muuten? Oli. Joo. Ja sit tuli idea, että tehdään olut. No niin, sit lähdettiin tänne Panimolle seikkailemaan, että mitäs täällä tapahtuu. Eikö Se ollut muuten niin? oli niin, että mä tulin katsoa tätä Panimoa ja sitten silloinhan mä heitin, niin kuin, että hei, meidän pitää tehdä oma olut silleen. Silloin se tuli ekan kerran kunnolla. Joo. Sitten me lähdettiin vielä vähän käymään yössä ja siitä ei sen enempää. Ja mut sitten tuli Jonikin kuvioihin, Sitten tuli Joni kuvioihin. koska jonkun piti ruveta tekemään olut. Kyllä. Kyllä, ite kun tekee, niin se on semmoista, kun sattuu tulemaan. Noin. Mutta hyvän näköistä sitä tulee. Niin, tässä se alkaa olla aika, ei ihan vielä purkissa, mutta jo tankissa. Kyllä, kyllä. Nyt vaan odotellaan, että lapsi kypsyy. Minkälainen olut myös sitten, kun päädyttiin tekemään, niin sehän tuli vähän tämä, mietittiin, että Heikki, sulla on se Tokio Damake juttu, niin sitten heitetään toiselle puolelle maapalloa, että Amerikastahan tämä voisi olla Niin. tämä oluttyyli, että se tuli American Pale Ale ja siitä se Joni rupesi sitä miettimään. Monta reseptiä sulla oli? Kyllä, niitä varmaan 6 erilaista ainakin tehtiin. Ja viimeisimmät sitten alkoi jo maistua siltä, mihin haluttiin päätyäkin. Että jenkkihumaliahan näihin Niin, eikö meillä ollut siinä lopussa sit 3, kun me ruvettiin Joo, lopussa oli 3. Tää oli kyllä ihan, kyllä mun mielestä meillä oli aika yksimielinen. Oli. Kyllä. Ja tämähän oli eka, mikä maisteltiin siitä, niin sehän oli Niin oli. purkki tavallaan. Kyllä. Se on aina oma taitelajinsa tähän jotenkin koeolutresepti, että ei se kerralla mene maaliin. Että kyllä se vaatii tuotekehittelyä, että saadaan kuvallista tuotetta. Ja tuntuuhan tämä ihan kuvalliselta ja tuoksuva ja maistuva, että jenkkihumalia mä tehtiin ihan kiitettävästi tähän olueen, että ei ole, raaka-aineista ei ole säästetty kyllä. On hyvä. All in pistettiin. Allin.com. Tässähän meillä on tavallaan jo valmis niin sitten tää, että mitä tulee tohon, niin Heikki voi kertoa, että mikä toi niin tavallaan on toi. Mikä on tämä punkkari? Kuka tämä punkkari on? Joensuussahan on ollut paljon punkkareita. Tää on mun irokeesi olympialaiset ja siitä mulla oli ihan Tokio Damake vaatemerkki ja läppä, niin tää on se. Sitten on vähän Mexifin tänne näin ja Instagramissa Mexifin nimellä, niin tässä on vähän tällaista meksikolaisuutta ja sitten sun siellä mitä sä oot tonne laittanut ainesosat. Kyllä. Salainen resepti. Salainen resepti. Niin. Siellä on heti kaikille se auki. Joo. Sitten tähän tulee se QR-koodi vielä tulee tohon. Joo, me tehtiin sellainen pikku video, niin Sieltä voi löytyä jotain jännää sitten. niin. näkemään, mitä ollaan tehty. Niin. Sellainen sitten tuli. Ja Ei tää sitä on, saa kun hyvää kun rupeaa tekemään. no näin se on. Ja se on ihan kohta purkissa. Se on kohta Niin purkissa. kuin oikeesti. Kohta pullottamaan ja kaupoilla. Kyllä. Tästä tää meidän tarina alkaa. Kyllä. Eikö kanpai? Kanpai. Kanpai.